Oi sinä, joka etsit totuutta, tiedä, että kertomus enkeleiden kumarruksesta Aadamin edessä ei ole satu, vaan jumalallinen vertaus, merkki alistumisesta totuuden ilmentymän edessä, joka ilmestyy ihmishahmossa jokaisella aikakaudella ja ajassa. Jumala käskee 7 Koranin jakeessa. Ja vain Iblis kieltäytyi kumartamasta. Miksi? Koska hän näki Aadamin olevan luotu maasta. Hän ei kumartanut. Hän ei ymmärtänyt, että Jumalan valo oli asettunut tuohon maahan. Ystäväni, jokaisella aikakaudella ajan Aadam on juuri Jumalan ilmentymä, ja jos joku ylpeydessään sanoo, eikö itse sanonut, että Muhammad, rauha olkoon hänen kanssaan, on viimeinen profeettasi? Kuinka nyt sura Al-Namlissa sanotaan, että jälleen ilmestyy kutsu minun maalleni jumalallisin merkein? Todellisuudessa tällainen henkilö on joutunut juuri samaan Iblisin huolimattomuuteen. Etkö ole kuullut, että satakieli on johdatuksen tuoja? Kuinka Ali ibn Abi Talib mainitsi profeetan Tanja-saarnassa? Rauha olkoon Jumalan lähettilään, Allahin siunaukset hänelle ja hänen perheelleen, Jumalan lähettiläiden luotettavan, hänen käskyjensä toimeenpanijan, päättää tulevan, aloittaa edessä olevan, valvoo kaikkea näkyvää. Teoksesta Kamil Atsiarat, sivu 368. Tämä tarkoittaa, että hän on aiempien profeettojen päättäjä ja tulevien ilmestysten ja tulevaisuuden tien avaaja. Jos siis joku kieltää hänen pyhyytensä Bahauddin ilmestyksen vedoten lopullisuuteen, hän on sisimmässään paholaisen kaltainen. Vaikka hän ulkoisesti vaikuttaisi uskonnolliselta ja aikansa olisi täynnä selityksiä. Profeetta Muhammedin aikana Jumala määräsi kivestä ja maasta rakennetun talon kiblaksi, jotta sydämet valmistettaisiin kasvatuksen päiviä varten, jolloin hänen ilmentymänsä ilmestyy inhimillisessä kaabassa, ja kibla ei enää ole kivinen kaaba, vaan hänen ilmentymänsä kauneus. Joten kun Baha'u'llah sanoi, että ilmestykseni aikana kibla on hänen olemuksensa, ulkoisesti suuntautuneet ihmiset kielsivät tämän ja sanoivat, kuinka voimme kumartaa